taas. Tänään tutustutaan arkkitehdin työhön. Aikoinaan arkkitehdit joutuivat esimerkiksi mitoittamaan pohjien pinta-aloja trigonometrian avulla, mutta nykyään tietokoneet hoitaa paljon tuollaisia mekaanisia laskutoimituksia. Matikkaa tarvii kuitenkin edelleen, sillä arkkitehdit tarvitsevat kolmiulotteista hahmotuskykyä ja ongelmanratkaisutaitoja. Myös pinta-alojen ja kustannusarvioiden laskeminen kuuluu työnkuvaan. Olen Pirjo Ranta, olen koulutukseltani arkkitehti ja työskentelen Helsingin yliopistossa tämmöisenä niin kuin tilatarpeiden suunnittelijana ja tämmöisenä hallinnollisena arkkitehtina. En varsinaisesti suunnittele taloja, mutta kuitenkin arkkitehdin töitä. Arkkitehtuurihan on aika matemaattinen ala, ainakin semmoisen geometrian ja loogisen järjestelmisen matemaattisen ajattelun ala osittain. Silloin kun mä oon opiskellut, siitä on aika kauan jo aikaa, niin silloin vielä piirrettiin käsin ja esimerkiksi jos mitoitettiin pohja, niin piti kulmia laskea trigonometrian avulla ja näin. Mutta aika paljon arkkitehdin työ on pinta-alojen laskemista, kertolaskua ja jakolaskua, yhteenlaskua ja vähennyslaskua. Että kuitenkin aika yksinkertaista matematiikkaa, mutta toisaalta myös sitä geometrian hahmottamista ja tämän tyyppistä matemaattista ajattelua. Työpäivän aloitan yleensä, jos ei ole kokouksia, avaan tietokoneen ja katson sähköposteja. Niitä tulee aika paljon. Erilaisten ihmisten kanssa, kun tehdään töitä, on paljon projekteja yhtä aikaa tekeillä, niin siinä menee aika paljon kokouksia, yksi tai kaksi päivässä keskimäärin. Ja niiden välillä sitten sitä pientä suunnittelutyötä, ehkä joku ihan pieni sohvaryhmän suunnittelu jopa, että isompia ei ehdi tekemään, ja sitten tämmöistä strategista suunnittelua, eli isompien tilaratkaisujen selvittämistä, miten toiminnot voisi mahtua johonkin tiettyyn tilaratkaisuun, tai jos tehdään uudisrakennusta, niin sen tilaohjelman laatimista. Että sen tyyppisiä suunnittelutöitä, mutta et ihan se, että piirtäisin niitä talon plaaneja, mitkä oli lapsuudessa ne viehättävät asiat, niin niitä en kyllä tee. Tehtävässä pääst suunnittelemaan oman unelmahuoneen. Määritä myös budjetti ja pyri pysymään siinä. Voit käyttää joko valmista esimerkkipohjaa tai tehdä omasta huoneestasi pohjapiirustuksen. Ota mitat huoneestasi ja käytä samaa 1:20 mittakaavaa kuin esimerkkipohjassa. Eli jos huoneesi on 3 metriä leveä, niin jaa se 20, niin saat sitten pohjapiirustukseen 15 cm leveän huoneen. Muista merkitä myös ovien ja ikkunoiden paikat. Etsi mainoslehdistä tai internetistä huonekaluja, joita haluat sijoittaa suunnitelmaasi. Muista piirtää huonekalut pohjapiirustukseen oikeassa mittakaavassa ja liitä sitten noiden huonekalujen kuvat ja tiedot sinne pohjapiirustuksen laidoille. Halutessasi voit uusia myös unelmahuoneesi pinnat, eli laske noiden seinien, lattian ja katon pinta-alat ja määritä, kuinka paljon tarvitset mitäkin materiaalia, esimerkiksi maalia tai tapettia tai lattiamateriaalia siihen. Raportoi, millaisen unelmahuoneen suunnittelit, mitä materiaaleja käytit ja pysyitkö budjetissa. Ensi kertaan, moi!